Onko mulla täysin 100-prosenttinen Scarlet Violet base-setti? No valitettavasti ei. Mulla puuttuu vielä aika paljon kortteja, mutta katsotaan vähän, että miltä mun kansio tällä hetkellä näyttää. Sekä sen jälkeen lähdetään avaamaan 10 kappaletta Scarlet Violet base-set boostereita. Ja toivottavasti saatais vedettyä jotain puuttuvia kortteja täältä kansiosta. Mutta eiköhän hypätä tähän settiin ja katsotaan, että miltä mun kansio tällä hetkellä näyttää ja kuinka paljon kortteja täältä puuttuu. Eli täältä lähdetään ensimmäiseltä sivulta. Mulla on niin kuin normisetti aika kivasti jo täynnä, eli puuttuu ihan vaan pari normikorttia, sen jälkeenhän täällä on sitten nämä niinku NS Secret Raret, missä on Illustration Raret, Special Illustration Raret, Full Artit, Full Art Trainerit sun muut, mutta tämä normisetti rupeaa olemaan aika täynnä. Täältä puuttuu normi Spevpa, ihan normikortti, jostain syystä en ole sitä saanut vedettyä. Seuraava aukeama on ihan täynnä, siellä on Spidopsin EX-kortti. Seuraava aukeama on ihan täynnä, löytyy Arcanine EX sieltä, ja täältä alakulmasta, jos näkyy, niin Gyarados EX. Seuraava aukeama on muuten täynnä, mutta täältä puuttuu tämä Wiglet-kortti mun niinku erilaisena. Elikkä yksi kortti täältä aukeamalta puuttuu, muuten on täynnä. Seuraava aukeama, täältä puuttuu Magnesone EX, muuten on kaikki kortit, ja siellä on itse asiassa toi hieno Miraidon EX. Seuraavalta aukeamalta puuttuu sitten Gardevoirin EX, muuten olisi täyttä, tuolla on hieno Banette EX tuolla alakulmassa. Seuraava aukeama, täyttä. Kaikki kortit löytyy. Seuraavaltakin aukeamalta löytyy kaikki. Täällä on Great Tuskin EX, täällä on Koraidon EX sekä Toxic Rogue EX. Mä nyt näytän tästä näitä EX-kortteja. Seuraava aukeama jälleen. Kaikki kortit löytyy. Siellä on Iron Threads EX, muuten sitten on normikortti ja holo. Jälleen seuraava aukeama on täynnä. Siellä on Possu EX. Ja sitten seuraava aukeama. Täällä on sitten pelkkiä trainereita. Tämäkin on täynnä. Ja mun mielestä joo, täältä sitten. Täällä on viimeinen tätä niin kuin NS-normisettiä ennen Secret. Ja niin on täynnä, eli mulla puuttuu vissiin 4 tai 5 korttia tästä ite niinku normisetistä, että mulla olisi kaikki siitä. Ja sit hyökätään tänne Secretien kimppuun. Ja täältä puuttuu 5 kappaletta Illustration Rareja. Mulla on onneksi Dolive, mikä on mun lempari tän setin näistä Illustration Rareista. Löytyy Scoville, Slowpoke sekä Clowncherry. Mä en oo ihan varma, mitä kaikkea täältä puuttuu. Seuraava aukeama, nää on kaikki melkeinpä Illustration Rareja. Täällä rupeaa tulee Full Artteja, näitä puuttuu tosi paljon. Onneksi löytyy Riolu, mikä on yksi tämän setin kalleimmista Illustration Rareista, ja sitten on Claffy EX, joka on itse asiassa yksi tämän setin halvimmista näistä. Mutta toi on myöskin todella kiva, yksi mun lempareista. Kyllä top 3 mun lempari Illustration Rareihin menee tää Claffy. Sitten löytyy Spidopsin Full Artti sekä tää hieno valkoisella taustalla oleva Arcanine Terra EX-kortti. Sitten seuraavalle aukeamalle, täällä ei ole kuin 5 korttia koko aukeamalla. Siellä on Toxic Rogue Full Artti, Possu EX Full Artti, löytyy Arven Full Art Traineri sekä löytyy Katie Full Art Traineri, ja sitten täällä on Professors Researchin Full Art Traineri, muuten on tyhjää, ja sitten tää on mun mielestä viimeinen aukeama tässä setissä, ja täältähän löytyy Jaska Special Illustration Rare, Iron Threads EX Special Illustration Rare, nämä on nykyään niin pitkiä nämä nimet, löytyy kultainen Miraidon EX sekä kultainen Fighting Energia, ja mun mielestä joo, siinä ne olikin. No sit mä oon heittänyt tänne nämä energiat, koska tässä setissä, kun tää on base-setti, niin tuli uudenlaiset energiakortit, niin mun mielestä se oli ihan kiva laittaa ne sitten ne, niin kuin setin jälkeen. Sitten täältä löytyy näitä eksklusiivisia holokortteja tän setin normikorteista, eli nää ei oo niinku Black Star promoja, vaan nää on periaatteessa tähän settiin kuuluvia, mutta nää on niinku holokortteja, koska nää on ollut promoja. Nää kolmehan tuli noissa Paldean Collection Boxi oli mun mielestä ne nimeltään, oli nää kolme erilaista. Niissä tuli Black Star promot näistä jokaisesta, plus sitten tämmönen eksklusiivi holokortti näistä kaikista. Greewardin holo ja Rotomin tää taisi tulla muistaakseni Syklisar EX-boksissa. Ja tästä Greewardista mä en ihan varma, olisiko tää ollut se Mimikyy EX-boksi ehkä. Niin ne mä heitin tänne. No sittenhän täältä löytyy tämä kuuluisa Skeledirken holo-sivu. Ja jostain syystä mä oon vetänyt vaan yhden reversen, joten mun on ehkä pakko ostaa irtona tääkin sivu täyteen reversejä, että mä saan semmosen typerän Skeledirke-aukeaman. En tiedä miksi, mut mä ajattelin, että se voisi olla aika hauska, koska näitä nyt on tullut näitä holoja. Vaikka mä vihaan tätä Pokemonia, niin ne on väkisin tunkenut mun kokoelmaan. Ja mun sitten, täällä on niinku poikkeuksellisesti mun Scarlet Violet ajan Black Star promo tällä hetkellä, eli täältä löytyy nyt mitä onkaan. Mun pitäisi homma näille oma kansio näille promoille, mutta ne on nyt tällä hetkellä vielä täällä, ja itse asiassa siinähän se kansio sitten onkin. Joten mä jätän nyt ton kansion tohon sivuun, ja lähdetään avaamaan 10 kappaletta näitä boostereita, ja toivottavasti täältä tulisi jotain, mitä mulla puuttuu tuolta kansiosta, joten eiköhän ruveta avaamaan, ja peukut pystyyn siellä kotikatsomossa. Ja siitä sitten ensimmäistä Scarlet Violet Base Set boosteria, Paldea Evolvedihan julkaistiin. Mut mä ajattelin, että olisi vielä kiva
lähtee yrittää täyttää tätä Scarlet Violet bass-settiä, koska totta kai mä haluaisin tän täyteen saada. Mulla oli sille ideana, että mä olisin saanut kerättyä ton ennen kuin Paldea julkaistaan, mutta toi osoittautuikin paljon vaikeammaksi setiksi kerätä, mitä mä aluksi luulin. Skippasin joku 1 000 000 korttia sieltä, mutta Sandile ei ole Special Illustration, vaan Illustration Rare, ja mulla puuttuu tää, elikkä kyllä, yes. Onks täällä takana jotain? On Iron Threads EX, tää mulla on, mutta tää oli uusi kortti, elikkä heti aloitetaan vahvasti, saadaan täyttöä tänne kansioon, ai että. Todella kova aloitus, lähdetään katsoa seuraava boosteri ja jatketaanko samaa rataa, vai miten käy? Toivottavasti täältä ei tulisi ainakaan yhtään Skeledirkeä. Holo, reverse ei nyt voisi ehkä tulla, koska se voisi olla ihan hauskaa sinne aukeamalle. Riolu, Magneton, Traineri, Vugtrio, Jutke Traineri, Spebba, mä tarviin tän niinku ei-reversenä, niinku normina, ai hitsiläinen. Sandile reverse ja viimeinen Houndstone Holo. Mun pitäisikin muuten käydä läpi tän setin noin reverset, mitä mä oon saanut, että kuinka lähellä mä olisin niissä, että mulla olisi kaikki reverset. Koska toi voisi olla ihan siisti kyllä heittää niinku masterina, toki sit pitäisi vaihtaa semmoseen ison kansioon, mistä mä en tykkää. Voi hitsi, mä tarviin sen toisen Wigletin, ai jai. Että mä en välttämättä kerää tästä kyllä masteria, mutta no katsotaan. Pitää käydä läpi noin reverset. Jos mun puuttuu ihan joku kourallinen, niin sit se on melkein ihan sama kerätä ne kaikki. Stonejourneri. Ai ai, hieno Scoville Illustration Rare. Todella tyylikäs. Valitettavasti mulla on tää jo, joten tää päätyy vaihtokansioon. Ja Havlukka Holo. Ihan hyvä startti on kyllä ollut. Pari Illustration Rare, yksi EX. Me ollaan itse asiassa saatu enemmän ei-holoja, kun ollaan saatu holoja, mikä on tosi kiva. Toxel, Ralts, Arven Traineri, Cacturne, Mesagosa, Drifblim, Reverse, Seviper Reverse ja Klefki Holo, okei. Okay. Tää taitaa olla nyt 5. boosteri YKKNV. Joo, mä otin 10 boosteria nyt tähän avaukseen, joten no, ollaan me saatu yksi uusi kortti. Sentään yksi uusi. Sekin kyllä käy. Rupee olemaan jo silleen aika täynnä tämä setti kuitenkin, paitsi noiden isojen vetojen osalta. Mutta ne tuntuu olevan aika vaikeita vetää, mutta katsotaan miten käy. Medicham, Quaxwell, Wiglet Reverse, Arboliva Reverse ja Klaffi Holo. Okei, okay. Tää on kyllä tosi kiva Pokemon, mutta mä oon vetänyt noita jo aika monta. Sieltä koodia, joo mä tiedän, että ne on väärinpäin, mutta saatte nähdä vähän työtä siihen, että te lunastatte noita. Chargalet, Lechunk, Starly, Floragato, Zangoose, Stonejourner, Tandemaus Reverse, Kaknea Reverse ja viimeinen Great Tuskin Full Artti, tai siis Great Tusk EX Full Artti, ja mulla puuttuu tää kyllä, ai että, kiitos. Elikkä tää on jo toinen kortti, mikä saadaan lisättyä tonne kansioon, voidaan sit ihan yhdessä lopuksi lisätä ne tonne. Saas nähdä, saatasko, tässä on vielä 4 boosteria, voisiko täältä tulla vielä joku yksi, mikä mulla puuttuu, ois tosi kiva, joku Special Illustration Rare pois, ihan mahtava. Mutta katsotaan miten käy. Koodia ja lehtienergia. Ui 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 ui. Flabebe, Growlit, Staravia, Ralts, Scoville, Torkoal. Siellä oli Breloomi, Koraidon reverse, Muk reverse ja Toxicroak EX. Mulla on kyllä tämäkin, mutta ainakin mä saan mun vaihtokansio nyt kivasti täyttöön. Kolmanneksi viimeinen boosteri. Saatasko täältä jotain? Ja sieltä sähköenergia pois. Kapsakid, Alomomola, Pavmo, Toedschool, uuskippasin mukin, Florges, Credent, Magneton Reverse, Magnemite Reverse. Nyt kun täältä tuli se Magneson EX, niin olisi ollut ja täydellinen, mutta Myskarada Holo. Kaikki holothan mulla tästä setistä jo löytyy moneenkin kertaan. Skeledirke ehkä vähän turhankin moneen kertaan. Ei muuten tullut vielä yhtään niitä. Nyt kun varmaan sanoin, niin sit se on täällä. Vesienergia, Vatrel, Krokorok, Mankey, Squawkabilly, Traineri, Toxtricity, Krokalor, älä viitti, Lechonk Reverse, Quaxly Reverse. Mä jo luulin, että se olisi ollut se Skeledirken holo, kun mä sanoin siitä. Ja täältä tuli tää, mikä se oli, Krokalori, niin mä ajattelin, että nyt tulee punainen holo, mutta ei, Armarouge holo. Tääkin löytyy jo, mutta ei se mitään. Viimeinen boosteri.
Okei, pari uutta korttia ollaan saatu. Edes pari uutta, niin se on aina kiva. Siitä viimeinen koodi, viimeinen Darkness, ei ollutkaan. Ja sitten lähdetään katsoa Growlit, Shubet, Tandemaus, Smoliv, Oliv, Drifblim, Defiance Band Traineri, Tatsugiri, Vivillon Reverse, Tsangus Reverse ja viimeinen kortti on... Possu EX Full Artti, harmi vaan, että mulla on tää jo. Mutta silti Full Artti. Tää oli itse asiassa aika todella hyvät 10 boosteria, etten sanois. Vielä pikaisesti mitä täältä tuli. 5 kappaletta erilaisia holokortteja. Kaikki on tietenkin tuplia, mutta ei se mitään. Sitten tuli Toxicroaki EX, tää mulla jo oli, Iron Threads EX oli, Possu EX mulla oli jo Full Artti. Tää oli uusi, eli erittäin kiva. Scovillaini mulla oli jo, mutta Sandailia ei ollut. Eli saatiin tänne kansioon pari uutta korttia, eiköhän lisätä nää nyt tonne kansioon. Ja no, puuttuu edelleen aika paljon, mutta sentään 2 korttia saatiin. Joudutaankin menemään tänne aika pitkälle tässä kansiossa, koska nämä molemmat on 200 jotain kortteja. Eli nämä on täällä loppupuolella. Ja hetkinen, 216 on Sandaili, eli se tulee tänne Riolun. Ja kun te nyt näkisitte, tänne Riolun ja Klaffin väliin. Eli oikein mukava, saatiin tälle aukeamalle vähän täyttöä. Ja tää on 230, eli se menee tänne seuraavalle aukeamalle. Ja hetkinen, Toxicroaki on 232, eli 231 ja 230. Sinne pääsee Great Tuski. Kivasti täyttöä myös tälle aukeamalle. Kiitos kun katsoitte videon. Saatiin edes vähän täyttöä tonne. Jättäkähän kommentti, jos haluatte toisen tällaisen, että yritetään täyttää tuota Scarlet Violet Base Setin kansiota samalla, kun avataan Paldea Evolvedia, eli yritetään täyttää myöskin sitä kansiota. Mulla olisi tossa boostereet nimittäin Scarlet ja Violetin tuota base, joten ehkä voit avata vielä toinen setti, vaikka 10 boosteria samalla lailla, ja katsotaan, että kuinka monta uutta korttia sieltä saadaan. Mut heittäkää kanava tilaukseen, tykkäystä videolle ja tosiaan kommentti, jos haluatte toisen osan tästä periaatteessa niinku, tai no, niin, tavallaan part 2, miettikää kommenttia sinne. Ja me nähdään sitten seuraavassa videossa, ei muuta kuin moi!